suuret pelaajat aloituksessa vastakkain. Mats Sundin, Saku Koivu. Koivu vie Suomelle tämän ensimmäisen aloituksen. Lämpenee heti ensimmäistä hetkistä. Nyt tulee Suomi. Tuomo Ruutu kuskaa kiekkoa. Jokinen menee luukulle. Ja sinne kiekko tulee. Telkvist selviää tilanteesta. Sinne menee! Näin Suomi siirtyy tässä onnekkaasti 1-0 johtoon, kun peliä on pelattu 1.39. Se tuli kyllä säkällä tämä, mutta kaikki lasketaan. Ja kuka voi olla maalintekijä, kun Ruotsi-ottelussa ollaan? No tietysti Ville Peltonen. Joo, vanha totuus taas. Kiekko toimitettiin maalille, tuli reboundi. Hieman onnekkaasti Suomi sai maalin, mutta että tää on tapa, millä näissä peleissä tulee näitä maaleja. Kiekko on koko ajan vaan toimitettava tonne ja tonne maalille. On turha mennä tonne kulmiin maalin taakse sen kiekon kanssa. Tuomo Ruutu toi kiekon hyvin kulmaan ja sieltä syöttö luukulle ja tässä nähdään kun Telkvist steppaa eikä oikein voi tälle pompulle mitään. Ruotsalaiset vievät kuitenkin aloituksen, kiekko tulee suomalaisille, nyt on Ossi Väänäsellä vetopaikka ja 2-0! Ossi Väänänen on pelannut tässä turnauksessa vastaan 4 minuuttia ja 34 sekuntia ja hän tekee jo ensimmäisen maalin. Joo, kupletin juoni on aika erikoinen. Ossi Väänänen hän ei ole mikään maalintekijä, mutta hyvä levitys tuossa siniviivalla Nymanilta ja Ossi Väänänen pääsi tavallaan tyhjää tilaa ottamaan pois ja upea laukaus. Siellä oli sopivasti hässäkkää tuo maali edessä, hyvää matkia. Tässä näkyy pari metriä löysiä pois, sen jälkeen kiekko hiukan pyöri, tuli erittäin paha kuti ja hieno maali. Hyvään paikkaan tulee 4 sekuntia, oli vielä Nilssonin rangaistusta jäljellä, eli se oli ylivoimaosuma ja rohkeasti siinä Summanen päästi tämän Niko Kapasen kentän pelaamaan ylivoimaa. Ja kovan tällin saa Kimmo Timonen jalkaansa tässä torjuessaan Sundinin laukausta. Zetterberg ja Mudin tulee maalille ja runtaa kiekon sisään. Peli on 2-1, maalintekijänä on Fredrik Mudin. Kaiken kaikkiaan ikävä tilanne, kun Timonen saa ensiksi karmean tällin jalkaansa. Hän on tavallaan kokonaan poissa tästä puolustuspelistä sen jälkeen ja sitten nämä Ruotsin norsut tulevat ja lyövät kiekon sisään. Joo, siinä oli maaliedusta mun mielestä hiukan liian pehmeästi pelaa. Meillä on 2 pakkia, siellä on Timonen näkyy, toissa on Numminen. Ja oikeastaan 3 pelaajaa on meillä. Hiukan oli Timonen pehmeä mun mielestä tuossa tilanteessa, koska hänen mieshän ton maalin tuli tekemään tonne noin. Harmittava maali, todella harmittava maali. Se oli ylivoimaosuma, se oli Ruotsin 6. ylivoimaosuma 10. Ruotsin tekemästä maalista, siis 6 ylivoimalla. Fredrik Mudin, Tampa Bayn Stanley Cup-voittaja viime kesäkuulta. Lehtinen, terävä ranneveto, Koivu ja 3-1! Suomi iskee heti takaisin, kippari Koivu täräyttää läheltä. Ahteri maaliin päin, kiekon ohi Telkvistin ja valtavat juhlat käynnistyvät Hartwall Areenalla. Siihen ei kauan tarvittu tähän kuittiin. Tämä oli erittäin tärkeä maali tähän kohtaan, koska ruotsalaiset pääsi niin kuin vähän iholle tuossa, mutta nyt on taas pitkä matka ruotsalaisilla tulla ja mä en kyllä jaksa uskoa missään tapauksessa, että Ruotsi pystyy 3 maalia vielä tässä ottelussa tekemään. Ja kaiken lisäksi tilannehan on se, että Telkvist on pois balanssista. Hän kauhoo jokaisen kiekon tonne eteensä ja erittäin epävarma koko työskentely ollut. Ja tietysti suomalaisilla on ollut noin 10 laukausta, niistä on 3 mennyt jo, niin ei se kovin kaksinen se torjuntaprosentti ole tällä hetkellä Telkvistillä. Ruotsalaisten 2 miehen ylivoimaa, mutta nyt pitää selvitä ensiksi tästä. Alfredsson, 10 sekuntia vielä Suomen rangaistusta, Zetterbergin rangaistusta jäljellä. Ja sinne menee, peli on 3-2. Maalitekijänä Niklas Lidström. Ja kaiken lisäksi Suomelle, Hentunen pääsee pois boksista ja Lidström näin läheltä. Lidström ei erehdy, tarkka laukaus, hän on ylivoima spesialisti. Kuten tämä koko Ruotsin porukka, tappavan tehokasta ylivoimaa. Ruotsi on tullut maalin päähän. Sundin ja Alfredsson syöttäjinä ja Niklas Lidström maalintekijänä. 2 yksinkertaista perussyöttöä ja suoraan syötöstä laukaus. Kipru joutui poikittain liikkeeseen ja tulinen laukaus. Hyvä suoritus Lidströmiltä.
Hän vetelee tyhjästä maalista kahdesti ohi. Se on Suomen suuri onni se. Nyt on Alfredsson keskellä. Tässä nousee Kim Johnson. Ruotsi tekee kylmäverisesti hienon maalin. Maalin viimeistelijänä Fredrik Modin. Se on hänen toinen maalinsa tässä ottelussa. Ruotsi on tullut tasoihin. Ei jääkiekossa yhdistelmä paljon kauniimmaksi voi tulla. Hieno ylivoimapeli. Perussyötöllä jauhettiin Suomen puolustusneljä, niin jauhettiin aivan sekaisin. Ja viimeinen syöttö oli kyllä Kim Jonssonilta todella uskomattoman hieno. Oli helppo tehtävä Fredrik Modinilla. Täällä Kim Jonsson liukuu kohti maalia. Hiukan tuurillakin ehkä, että se meni ylärivan kautta tonne maaliin, mutta hienosti Ruotsi pelastaa ylivoimapelin taas jälleen. 19. Ja 17 tämä ensimmäinen erä. Mutta että en muista monta maalia hän viime vuonna NHL teki, mutta tässä tehdään ja Jokinen tekee hanskan kautta. Nyt tulee, ei nyt ihan Salot, mutta Tellqvistit kuitenkin. Eli räpylästä sisään Olli Jokinen vie Leijonat johtoon, kun 38 sekuntia toista erää on pelattu. Kyllä Ruotsin maalivahtipeli on, se on kyllä aivan hukas. Siitä ei mennä mihinkään. Tie on ummessa. Edelleenkin viimeinen minuutti käynnistyy. Sundin ampuu Kiprusovia päin. Käsi on ylhäällä. Jäähy on tulossa kaiken lisäksi. Poikittaisesta mailasta, eli nyt tulee se pahin mahdollinen. Ruotsi saa 2 miehen ylivoiman. Ajattelin, että ei voi tosta antaa jäähyä kyllä millään, mutta ei se ole kyllä siitä annettukaan. Ottaa sydämestä, kannattaa mennä kylmään suihkuun. 53 sekuntia jäljellä. Ruotsi 6-4 vastaan. Yrittää tasoittaa tätä ottelua. Alfredsson! Kiprusov torjuu! Kiekko jää Suomen puolustusalueelle. Lindström vetää. Numminen toimii nyt maalivahtina. 40 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ruotsilla 2 miehen ylivoima. 1 maalin takaa. Alfredsson lataa. Kiprusovista kiekko tulee kulmaukseen. 30 sekuntia jäljellä. Käsittämättömän jännittävä ottelu. Forsberg, Lindström, Alfredsson ja vielä kerran Forsbergille. Forsberg taaksepäin, Niko Kapanen välissä. Näin ampuu Alfredsson. Ruuhka on karmea Suomen maalilla. Ja kiekon ottaa Forsberg. Forsberg antaa sen Modinille. 15 sekuntia aikaa jäljellä. Ja edelleenkin leipoo Forsberg. Tulee Suomen maalin taakse. Ja kuinka tämä voi olla mahdollista? 10 sekuntia jäljellä ja kiekko on jälleen Suomen maalissa. 4-4. Ei voi kuin ihailla ruotsalaisten kylmäverisyyttä. Tätä ollaan jouduttu kokemaan vuosien varrella erittäin paljon. Tätä samaa tuskaa. Eihän tässä mitään uutta ole. Sieltä Forsberg tulee, hienosti nousee. Pystyy syöttämään Holmströmin maalintekijänä nähdäkseni. Holmström ainoa joka ampuu, niin se on pakko olla Holmström. Aivan ylänurkkaan jostakin kiekko sipaistaan ja tämä riemu ei lopu tähän. Edessä on jatkoaika. Ylivoimamaali jälleen kerran. Se oli se karmein mahdollinen tähän, eli se juuri mistä puhuttiin. Ylivoima Ruotsille ja 2 miehen ylivoima ilman maalivahtia. Suomi ei pystynyt pelaamaan kiekkoa Ruotsin häkkiin. Tässä niin karmea déjà-vu on, ettei paremmasta väliä. Mutta Suomi ei ole vielä hävinnyt mitään. Kaikki on vielä omissa käsissä, mutta ei tämä jännitys tähän pääty. 5 minuuttia jatkoaikaa pelataan sitten aivan hetken kuluttua ja enää voi pelastaa mikään, kun Modin ampuu, lapa lentää, kiekko Kiprusovin maalille. 4-4, se vie Suomen Saksaa vastaan kotiotteluun maanantaina. Ruotsille voidaan sanoa että tässä tako adieu. Ruotsi lähtee taistelemaan jatkopaikasta sitä vaarallista Tsekkiä vastaan. No, tästä on hirveä etu kyllä. Maanantaina me pystytään kyllä lyömään Saksa ja toisaalta mulla olisi semmoinen toivo, mikä olisi kaikkein parhaiten tässä, kun tätä jatkoa ajattelee, niin jollain tavalla toivoisi, että Kanada voittaisi tuon Venäjän, niin
jos kaavio siellä menee loppuun asti, niin Suomi saisi sitten ensimmäisessä vaiheessa niin eurooppalaisen joukkueen vastaan, ja minusta se sopii enemmän kuin hyvin Suomelle.